Bonjour! Kauden eka pyydöpäivä meikäläiselle. Reilu viikko oltu täällä Ekriinin kansallispuiston liepeillä ja käyty vähän noita peruskohteita. Puy Saint-Vincent, Serre Chevalier, Montgenèvre, Alpe d'Huez ja Les Deux Alpes. Kova oli betoni siellä, nyt on sitten ihan eri keliä. Täällä tullut semmonen 0,5 metriä pyydää ja koko ajan tulee lisää. Hissit on kiinni, niin tulin tähän pellolle ottaa vähän tuntumaa. Katsotaan mitä se tuntuu. No eihän se kovin jyrkkää ollut, mutta ihan hyvää lunta ja ei kolissu pohjat ollenkaan, niin eikä tää näytä ihan hyvälle tuleville päiville.